Hyvää juhannusta. Leipakan tiellä on talosta jäänyt vain savuavat rauniot. Viime yönä on tässä ollut todella mahtava juhannuskokko. Täällä on kirjallisuutta ja vaikka mitä pellin palasta maassa. Täällä on uusi tietosanakirjakin. Aleksanteri sitä alkaen. Täällä on palokunta käynyt sitten vielä hetki sitten tekemässä jälkisammutusta. Mutta mikä huvittavinta, ja tässä joutuu varoon, ettei lennä tähän liejuun, niin tässä on jopa asetonipullo. Asetonipullo. Että on erilaista pientä juhannusviettoa ollut matkassa. Mutta näin, niin juhannusta voidaan viettää monella tapaa. Joko tuikkaamalla toisen tai muuta vastaavaa tulee, niin kyllä siinä on niin kuin näette, niin koivutkin ovat palaneet ja lepät pystyyn, että ilmeisesti nuo puut kaadetaan tuosta jonkun ajan päästä. Mutta tällaisia uutisia Tampereella, ei siis vain Groznissa ja Georgiassa, Ryssän hyökkäys, invaasio ja aggressiopolitiikan seurauksena, vaan tämä on myös mahdollista Suomessa. Näin kävi suomalaisillekin Terijoella ja Karjalankannaksella ja muualla, mikä Ryssä aikanaan iski talvia jatkosodassa, mutta niistä ei ole saatu minkäänlaista korvausta. Saksalaiset kun oikeutetusti tuikkasivat tonne ja tulee ja miinottivat turvatakseen vetäytymisensä, niin siitä oli iso haloo vielä vuosikymmenen jälkeenpäin. Alueet jäivät Suomelle toisin kuin Ryssän tuhoamat ja raiskaamat alueet, jotka sitten vielä pistettiin suomalaiset mukaan korvaamaan, samoin kuin Ryssän oma suurlähetystö Helsingissä tuikkasivat, pommittivat sen kasaan ja vaativat Suomelta uuden lähetystön. Että Mutta oikein hyvää juhannusta. Tässä on sen verran paha haju, että nyt on Seppo Lehdon pakko vetäytyä näistä jälkisavuista pois. Jatkakaamme.